Klapinis nököä potkii vaan ja lumikin satelee naamariin. Kun kapakan edustan laavustan, kädet jo tungettu taskuihin. Kylmä on niin, et menen pubiin. Tilaten tuopin katoa nurkka pöydän juumeniin. Töherän pämäreitä tussiin. Sudoku sekä se ristikko on täytettynä jo. Laitanpa ryhmäviestiä, että missä jätkät on. Vaikka arvata saattaa, että meno ku huopa tossu peitala. Monjaan kyllä, samassa venessä tässä keikutaan. Meikällä päällä toi lapsivapari, nehän ne menee kyllä alati ristiin kanssakavereiden, mutta yrittäähän kansi. Katson viesti-ilmoitukset, onta näyttöpuhelimen ja totean fuck it, tää on päivä yksinäisyyden. Kaurismäkeläisesti, turpa kiinni penkis, luona baari pöydä, onneks edes hengis. Kaurismäkeläisesti, turpa kiinni penkis, luona baari pöydä, keski-iän kengis. Tämmöstä tää on nykyisin mei. Satumman kaupalla dogata hei. Yhdessä kaveri porukan kanssa, mutta kun se tapahtuu olla kuin back in the days. Samalla tavalla vanhalla kaavalla, 100 lasissa. Henkinen ikä on 20 vuotta, kun me tavataan ja juodaan. Mutta se päivä tänä ei ole todellakaan. Tuopipohja toimittaa terapeutin virkaa. Aika nakata kintaat, naulan päähän roikkumaan. Tykkänää toive ajattelun lunna. Jäävät maksamatta, mutta mulla matta maksa huutaa. Silloin satsi saamatta, siis viina mulle tuokaa. Onks kaikki ihan hyvin? On, juon viinaa. Kaurismäkeläisesti, turpa kiinni penkis, luona baari pöydä, onneks edes hengis. Kaurismäkeläisesti, turpa kiinni penkis, luona baari pöydä, keski-iän kengis.